tämä maskin pois, kun te olette niin kaukana ja on sitten helpompi puhua. Hyvää sunnuntai-aamua meille kaikille ja meillä on oikein hyvä Jumalan palvelus. Lämmin kiitos Lähteelle ja Keijulle, joka niin hienosti tätä Jumalan palvelusta juontanut. Ja siunausta myös sinulle omasta puoleltani sen monitorin taakse. Meillä oli viime viikolla teltta-tapahtuma. Lämmin kiitos teille jokaiselle, jotka osallistutte tavalla tai toisella sen toteuttamiseen. Sinä, joka et päässyt osallistumaan, niin sinulla on vielä mahdollisuus. Mitä kello 16 meillä on kotirannassa teltan purku tai osan teltan purkua, niin sitten se on mahdollista sinne tulla purkamaan, kun me jouduttiin kuivamaan osa näitä telttakankaita. Telttatilaisuudessa kävi myös uusia henkilöitä ja jos täällä on tänä aamuna joku sellainen henkilö, joka viime viikolla oli mukana siellä telttatilaisuudessa, tai et ollut telttatilaisuudessa, olet muuten ehkä ensimmäistä kertaa täällä, niin erityisesti sinä olet lämpimästi tervetullut ja ajattelinkin itse asiassa kuule juuri sinua, kun valitsin tämän aamuisen tekstin ja voit laittaa jo tuon slaidin tuonne tulemaan tuonne taakse. Ihminen tarvitsee unelmia, tavoitteita elämässään. Olen huomannut, että jotkut unelmat toteutuu, toiset eivät toteudu ainakaan siinä muodossa, kuin on toivonut. Unelmien tehtävänä on välittää toivoa, mutta myös aktivoida, innostaa tekemään ja toimimaan sen unelman suuntaan. Ihan lyhyesti kerron kahdesta miehestä, joilla oli oma unelma. John Pembertonilla unelma tehdä juoma, joka virkistäisi ihmisiä ja toisi hyvää oloa. Juoman tarina sai alkunsa toukokuussa vuonna 1886 Atlantassa, jossa apteekkari Pemberton kehitti aivan uuden juomasiirappireseptin. Ensimmäinen juomalasillinen tarjottiin 8.5. vuonna 1886 Jakobin apteekissa 5 sentin hintaa. No, alkoholi takkuista. Ensimmäisen vuoden aikana myytiin vain noin 9 lasillista päivässä tätä juomaa. Tilinpäätös oli $100 alijäämäinen. Mutta nyt vähän taaksepäin. Mutta tänä päivänä tuota juomaa saa ostaa noin 206 maassa. Sitä juodaan 1,8 miljardia annosta päivässä. Itse asiassa se on veden jälkeen maailman toisiksi juoduin juoma maailmassa. Hänen unelma toteutui. Kerronpa toisesta miehestä. Eräs nuori mies osallistui vuonna 1859 Pohjois-Italiassa Solferinon taisteluun. Siellä yhdessä lähiseutujen asukkaiden kanssa auttoi haavoittuneita sotilaita. Näiden sotilaiden kärsimys kosketti niin paljon. Hän kokosi niitä, he auttoivat. Ja siitä kokemuksistaan hän kirjoittaa kuuluisan kirjan Solferinon muisto. Tuossa kirjassa hän ehdottaa 2 asiaa. Että perustetaan vapaaehtoisjärjestö, joka auttaa sodan uhreja. Ja toiseksi, että haavoittuneiden sotilaiden hoito turvataan kansainvälisiin sopimuksiin, mihin kaikki eri puolet sitten voi allekirjoittaa ja yhtyä. Henry Dunant kiersi tämän kirjan jälkeen Euroopan hallituksia, puhui asian puolesta, ja hän perusti Punaisen ristin komitea vuonna 1863, ja seuraavana vuonna ensimmäinen Geneven sopimus laaditaan, johon yli 16 maata osallistui. Se on sopimus tämmöisistä humanitaarista oikeuksista sotatilanteissa. Punainen risti perustettiin Suomessa 1877, ja ensimmäisen Nobelin rauhanpalkinnon maailmassa sai Henry Dunant. Se kerrotaan myös tässäkin Jumalan palveluksessa. Hyvät teot. Mutta hänen unelma vei häntä liikkeelle. Se vei häntä liikkeelle kirjoittamaan kirjan, tapaamaan hallituksen jäseniä ja presidenttejä, mitä ne olikaan siellä, ja kokoamaan ihmisiä eri maista perustamaan komitea.
Kun ajattelen seurakuntaa, että vanhimpina, työntekijöinä tai ehkä sinä, minkälainen olisi unelmaseurakunta? Ja mitä sinä olisit valmis tekemään sen hyväksi? Itse ajattelen, että unelmaseurakunta on hengellisesti terve, tasapainoinen, jonka keskellä ihmisen, meidän jokaisen, olisi turvallista ja hyvä olla. Sellainen, jossa kaikissa elämän kipupisteiden keskellä voisi kasvaa, eheytyä, rakentua yhdessä toisten kanssa. Mutta minkälaisista asioista terve, tasapainoinen, turvallinen ja kasvattava seurakuntaelämä, uskaltaisiko se oikein monen unelmaseurakunta rakentuu? Mitkä ovat ne menestystekijät, joiden varaan voimme rakentaa hengellisesti seurakuntaa, jonka seurauksena seurakuntalaisten olisi hyvä olla? Me näemme, että terve seurakunta, joka kasvaa laadullisesti, että on hyvä olla, mutta myös määrällisesti. Tänä aamuna olemme hetken apostolien teon toisen luvun jakeessa 42-47 tekstiosuuden äärellä, jonka Ritva Uusitalo tulee hetken päästä lukemaan. Ja tässä tekstissä kerrotaan niistä asioista. Tehdään niin, että oikaistaan hiukan selkää ja teksti lukee, että näette tuolla sitten tekstin, kun Ritva lukee. Seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta. Uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. Uskovat pysyttelivät yhdessä ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Joka päivä he uskollisesti kokoontuivat temppeliin ja kodeissaan he yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisin ja vilpittömin mielin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa. Ja päivä päivältä Herra liitti heidän joukkoonsa niitä, jotka pelastuivat. Herra, me kiitämme siitä, että saamme olla hetken tämän sanan äärellä. Anna tämän sanan rohkaista ja vahvistaa ja lohduttaa ja innoittaa ja ohjata meitä oikealle tielle. Kiitos Herra sanastasi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tämä sana, jonka luimme juuri, oli kappale alkuseurakunnan arkielämä. Juuri ennen tätä tekstiä Pietari astuu yhdessä toisten veljen kanssa ja hän saarnaa elämänsä saarnan. 3000 miestä plus naiset ja lapset tulivat uskoon, he lähtivät Jeesusta seuraamaan. Kuinka vasta syntynyt seurakunta, kuinka nämä vasta uskoon tulleet alkoivat elämään kristillisyyttä todeksi? Kuinka he tulisivat kestämään ja pysymään uskonsa? Mistä he ammentaisivat voimaa? Mille perustalle heidän kristillinen elämänsä rakentui? Minkälainen oli se terve ja tasapainoinen seurakunta, jossa heidän kasvunsa mahdollistettiin? Näihin kysymyksiin meidän tekstimme vastaa. Tänä päivänä puhutaan paljon aina, että pitää päivittää ohjelmia ja tietokone pitää päivittää ja uusia käyttöjärjestelmiä ja tulee aina jotakin uutta, mihin pitää uudelleen päivittää. Nyt minä ajattelisin taas näin, että ehkä meidän seurakuntaelämä ja meidän henkilökohtainen uskon elämä meidän tulisi päivittää ei johonkin uuteen, vaan siihen alkuperäiseen malliin, siihen mitä täällä sanoo. Nyt katselemme hetkemme näitä asioita ja toivottavasti Jumalan pyhänkin oikein vaikuttaa sinussa ja minussa ja meidän sydämissä ja koko seurakunnan sydämistä. Voisimme tähän suuntaan olla päivittämässä. Terve seurakunta on seurakunta, jossa arvostetaan ja rakastetaan Jumalan sanaa. Ja 42 sanoi, seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta.
Tässä jakeessa 42 mainitaan 4 seurakunnan tuntomerkkiä, jotka ovat edelleen keskeisin osa kristillisen seurakunnan elämää. Ensimmäisenä tässä mainittu apostolien opetus tarkoittaa Raamatun ja erityisesti Uuden testamentin lukemista, tutkimista ja sen soveltamista omaan elämään. Ei naapurin elämät, ai kyllä tämä kävisi hyvin Liisalle. Voi kun Matti tekisi tämän asian, vaan omalle itselleen. Mistä me näemme, että alkuseurakunnassa rakastettiin ja arvostettiin Jumalan sanaa? Se näkyy ensiksi siinä, että erotettiin aikaa sanan kuuntelemiseen. Tänä päivänä sinun ja minun, meidän ajasta taistellaan media, työ, harrastukset ja niin edelleen. Mutta terveeseen hengelliseen kasvuun ja seurakuntaelämään kuuluu edelleenkin vuonna 2021 Jumalan sanan arvostaminen, sen lukeminen, tutkiminen ja soveltaminen. Erotammeko me riittävästi aikaa sanalle? Toivottavasti erottaisimme. Että Jumalan sana saisi olla rakasta meille, ei niin, että se olisi joku sellainen vaatimus. Mä muistan, kun Olavi Kokkonen sanoi mulle tämmöisen hyvän periaatteen, että vaikka mistä puhut, se asia pitää puhua niin kuin myönteisesti, ei kielteisesti eikä vaatimuksen kautta. Ja haluankin tuoda niin kuin positiivisesti, miten suuri mahdollisuus ja etuoikeus meillä on ravita omaa sisintämme, mieltämme Jumalan sanalla henkilökohtaisella tasolla, mutta myös yhteisöllisellä tasolla. Tässä on selkeästi 2 tasoa. Yhteisöllinen taso tarkoittaa sitä, mitä juuri luimme. Uskovat tulivat yhteen apostolien opetusta kuuntelemaan, ja henkilökohtainen taso on se, mitä tapahtuu siellä kammiossa ja kotona. Jos lukisit 1 luvun päivässä, menisi noin 3 vuotta, anna olla vaan, saa olla koko ajan se, ne diat. Menisi noin 3 vuotta, että koko Raamattu on luettu. Mutta jos Herra oikein innoittaisi sinua, lukisitkin 2 lukua, menisi 1,5 vuotta. Mutta jos oikein räpse kävisi ja rakastuisit, vau, tämä on mielenkiintoista, lukisit 3 lukua, niin vuodessa lukisit Raamatun läpi. Oleellista ei varmaan ole kuitenkin, että vuodessa vai 2 vai 3, että me luemme. Toinen asia, mikä tässä sanotaan, että he pysyivät. Oikeastaan tämä vanha käännös sanoo tämän voimakkaasti näin, he pysyivät apostolien opetuksessa. Jumalan sanasta me löydämme lupauksia, ohjeita, periaatteita ja niin edelleen. On hyvä, että me laitamme niitä käytäntöön. Sanotaan vaikka esimerkiksi psalmi 50:15, jos huudat hädän päivänä Herra avuksi, niin hän auttaa minua, auttaa sinua. Mutta siinä on ehto. Kun se hädän päivä tulee, silloin pitää kääntyä Jumalan puolen ja huutaa Herra avuksi. Kun te rukoilen kuljette, minä johdatan heitä. Tässä luvataan johdatus, mutta siellä on ehto. Rukoilen kuljette. Eli tarvitaan se rukous. Olen joskus kertonutkin tämän, mutta tämä on jotenkin niin hyvä ja kuvaava ja avaava, ja jos sieltä kuulun, niin luvin 300, joka siinä peräti 4 pastoria, opiskelivat samassa Raamattukoulussa Amerikassa, ja sitten he tapaavat 10 vuoden jälkeen, ja me Suomessa kun välillä mietitään, että kumpi on se oikea käännös, se vanha vai uusi, tai kun siltä väliltä, niin tahdon lohduttaa sinua, että amerikkalaisessa maailmassa siellä on noin 500 eri käännöstä. No nyt he sitten kokoontuivat, että no mitäs käännöstä sinä käytät niistä 500? No ensimmäinen sanoi, että no meidän seurakunnassa on semmoisia vanhoja kristittyjä ja me käytetään King James-käännöstä 1776, jossa on vanhaa arvokasta englantia. Sitä me käytetään. Toinen taas sanoi, että no meidän seurakunnassa käytetään Amplified-käännöstä. Meillä on insinöörejä ja arkkitehtejä ja korkeakoulutettuja. Amplified-käännös tuo hyvin monipuolisesti kreikankieliset eri vivahteet.
Kolmas sanoo, että no, meillä käytetään NIV, New International Version. Se on vähän kuin semmoinen vapaa käännös. Me käytetään sitä, koska meillä on tämmöinen nuori dynaaminen seurakunta, käytetään tämmöistä dynaamista käännöstä. No sitten neljäs kysyi, että mitä käännöstä sinä käytät, ja hän hetken miettii, ja hän sanoo vain yksinkertaisesti, minä luen ja käytän Daddy's Translation, joka vapaasti suunnittuna isin käännös. No mikäs käännös se sellainen, kun emme kuultu? Minun isäni oli yksinkertainen maalaispastori. Se, mitä hän luki Raamatusta, hän laittoi sen käytäntöön. Oleellinen pointti oli se, että mitä käännöstä sinä luet, vaan se, mitä sinä luet, laitat sen käytäntöön. Jos sinä luet sieltä vaikka sellaisen kohdan, että älkää jättäkö omaa seurakuntanne kokousta ja huomaat, oho, tästä on puoli vuotta, kun edellisen kerran oltu, laita se sana käytäntöön. Tule seurakunnan Jumalan palveluksiin. Jos sinä luet rukouksesta ja siellä Herra sanoo sinulle, ennen kuin rukoilet, laittakaa, sopikaa asian, antakaa anteeksi ja Jumala laskee sen Liisan tai Villen sinun mieleesi, sovi hänen kanssaan. Tee niin. Uskon jotenkin näin, että Jumala suurena arkkitehtinä ja insinöörinä on suunnitellut ja kun hän on suunnitellut ihmisen, niin täältä löydämme myös nämä ihmisen käyttöohjeet ja on turvallista tietää. Itseäni on tällainen Raamatun kohta hyvin paljon ohjannut, mikä löytyy Filippiläiskirjeessä. Tulkoon teidän lempeytenne, kenenkä tietoon? Kaikkien ihmisten tietoon. Ei kovuutenne, ei ylimielisyytenne, ei röyhkeytenne, vaan lempeytenne. Tarkoittaako se myös sitä veroviraston virkailijaa, kun menet häntä tapaamaan? Kyllä. Tässä oli joitakin vuosia aikaa, kun ajoin autolla ja olin hiukan omissa ajatuksissani ja yhtäkkiä sitten huomaan, kun joku auto seuraa minua ja hänellä on hienot valot, semmoiset oikein paraativalot ja oliko hänessä sinistäkin väriä ja hyvin kohteliasti pyysivät sitten, että pysähdy ja minä sitten pysähdyin siinä ja ajattelin juuri tätä lempeyttä ja he sitten pääsin, alkoisivat hyvin kauniisti minulle oven ja ottivat minun istumaan ja pitivät minua melkein niin kuin piispaa pappilassa ja antoivat lyhyen oppitunnin siitä, kuinka liikennessä toimitaan. Ja sitten he halusivat oikein varmistaa, että oppi on mennyt perille, niin antoivat oikein kirjallisia tehtäviä mukaan. Ja siinä kun minä istuin, niin ajattelin, että minä olen niin pyhäkoulupoika ja juuri tämä, että tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon, se tarkoittaa kaikkia ihmisiä, myös sitä vaikeaa naapuria ja sitä hankalaa työtoveria kohtaan. Pyydetään Jumalalta siihen armoa ja apua. Sitten me näemme myös tässä, että se oli säännöllistä. Alkukristityt ymmärsivät apostolien opetuksen merkityksiin. Sitä tarvottiin jatkuvasti. Ei niin, että aha, no olen minä 3 kuukautta sitten lukenut psalmi 23, että eiköhän sillä pärjätä ja niin edelleen. Me näemme sitten sen, että se oli jatkuvaa. Se oli eräs alkuseurakunnan tärkeimpiä ydinprosesseja. Jos johonkin meidän tulisi päivittää meidän henkilökohtaisessa elämässä ja seurakunnan toimintamallissa tähän. Oma henkilökohtainen Jumalan sanan lukeminen sekä yhteisöllinen sanan opetus varmistaa terveen ja tasapainoisen hengellisen kasvun. Toisaalta tämä haastaa myös seurakunnan johtoa ja vanhimpia pastoreita, että seurakunnan opetus on riittävän monipuolista ja laajaa ja että se perustuu Raamattuun. Siinä tulisi huomioida ajankohtaisia asioita ja myös semmoista profetaalisuutta, mutta ei vain niitä lempitekstejä, vaan hyvin laajasti. Toinen asia, mikä me näemme terveestä seurakunnasta, on seurakunta, joka elää myönteisissä ja rakkaudellisissa ihmissuhteissa ja vuorovaikutuksessa. Meidät on vain luotu ja seurakunnan voimavara onkin siinä, että erilaiset ihmiset tulee yhteen erilaisella historialla, erilaisilla tarpeilla. Ja täällä huomataan, kuinka Jumalan armo vaikuttaa ja me löydämme syvää rakkautta ja lämpöä toinen toistamme kohtaan. He elivät, ja 42 sanoo, he elivät keskinäisessä yhteydessä. Nyt tämä keskinäinen yhteys, haluan kertoa, mitä se on ja mitä se ei ole. Ensimmäiseksi se, mitä tässä tapahtuu, tämä ei ole keskinäistä yhteyttä. Tämä on kokousyhteyttä. Niin pitkään, kun katsotaan toisen niskaa,
niin silloin ollaan kokousyhteyden puolella. Ja silloin kun katsotaan toistemme silmiin, silloin alkaa keskinäinen yhteys. Sitä pitää vahvistaa, kuulkaa, kahvilla ja pullalla. Otetaan sen viereen, niin tulee enemmän aikaa ja syödään yhdessä, niin kuin kohta nähdään, kuinka he söivätkin oikein yhdessä ja he oikein ilolla söivät. Olisipa mukavaa, kun jokaisen Jumalan palveluksen jälkeen joku meidän seurakuntalainen tai perhe pyytäisi, että hei, tulepas meille nyt kuule syömään, oikein sovittaisi etukäteen ja tapahtuisi tämän kaltaista hyvää sosiaalista pöhinää, niin olisipa oikein mukavaa seurakuntayhteyttä. Kristillisessä uskossa on mielenkiintoinen näkökulma. Me korostamme sitä, että usko on henkilökohtainen, mutta kun luet apostolien tekoja, niin huomaat yhden asian. Kristin uskoa eletään todeksi yhteisöllisesti. He tulivat yhteen, he rukoilivat yhdessä, he ottivat ehtoollista, he astuivat esiin, he julistivat. Eli se oli hyvin voimakasta, se oli siis yhteisöllistä. Me tarvitsemme pysyvän alustan, johon kiinnitymme. Me tarvitsemme rakkaudella ihmissuhteita. Oikeastaan sanoisinkin näin, että itse asiassa Raamattu puhuu ihmissuhteista, siellä puhutaan veljes- ja sisarsuhteista. Huomaatteko, mikä ero? Siinä on heti paljon niin kuin lämpimämpi astetta tai 10 astetta niin kuin lämpimämpi ero, kun puhutaan veljes- ja sisarsuhteista, kun ei puhutakaan ihmissuhteista. Tuossa on joitakin vuosia aikaa. Eräs veli kertoi minulle näin, että hän oli menettänyt oman biologisen veljensä ja hän tuli surun murtamana tähän eteisaulaan ja joku oli sitten hänet nähnyt siinä. Hän oli kysynyt tämmöisesti, että no onpa kiva nähdä sinua ja mitä sinulle kuuluu. Hän on hetken siinä ja sitten hän alkaa kertomaan, että kuule, minulla on surua, että olen menettänyt rakkaan veljen ja alkoi siinä sitten niin kuin puhumaan. Ei tämä toinen henkilö osannut siinä oikein mitään sanoa. Mutta tiedättekö, että ei siinä oikeastaan tarvitse paljon mitään sanoakaan. Hän sanoi jotenkin vain, että osaan ottoni ja Jumala sinua siunatkoon. Ja hän kertoi sitten jälkeenpäin minulle, että se kohtaaminen oli jotenkin niin, kuin niin lämmin ja rohkaiseva. Ja se auttoi häntä siinä hetkessä. Ei meidän tarvitse olla mitään superihmisiä, vaan kohdataan lämpimästi toinen toisemme, niin se auttaa. Hän sai lohdutukseen seurakunnan keskellä. Ja ajattelen näin, että miten seurakunta koostuu yksilö uskavista ja joiden keskeinen yhteys tulisi perustua kristilliseen rakkauteen. Tässä on meille kaikille haastetta, joka ilmenee huolenpitona ja hoitavana yhteisöllisyytenä. Tässä on muistan kun eräs seurakuntamme tämmöinen vähävarainen veli tuli kertomaan mulle, on kanssa 10 vuotta peräti aikaa. Joulu oli tulossa. Sanoi, että hänellä ei ollut mitään muuta jääkaapissa kuin valoa. Mutta eräs seurakuntalainen oli saanut sydämelleen antaa lahjakortin. En muista, oliko se 30 € vai 50 €. Mutta hän antoi sen lahjakortin ennen joulua. Ja hän sanoi, että hänen joulu pelastui sillä. Hän saa ostettua vähän leipää ja perunoita ja porkkanoita ja ai miten ihanaa, hänestä välitettiin. Ei se ole aina, että jotakin suuria asioita. Jos Herra laskee sinun sydämelle jonkun tämän kaltaisen asian, niin toimitaan sen mukaan, että annapa Villelle tai Kallelle tai Liisalle, niin se voi olla Jumalan johdatusta. Huomattako vielä tämän, täällä sanottiin näin, että tämä yhteys oli joka päivästä. Joka päivä he kokoontuivat yhteen ja tämä oli semmoista mielenkiintoista. Kolmanneksi me näemme terve seurakunta, joka elää hengellisessä palossa. Oho, nyt tuli oikein baforia ja tuulta ja kuumuutta. Nimittäin terve seurakunta janoaa Jumalan läsnäoloa, hänen läheisyyttään. Ja tämä hengellinen palavuus ja palo ilmentyy ainakin 3 tavalla. Ensiksikin me näemme, että hengellisesti palava seurakunta on rukoileva seurakunta.
Ennen telttajuhlia meillä oli viikon rukousviikko. Tuntui niin hyvältä, illan jälkeen seurakunta kokoontui tänne rukoilemaan. Ja rukous ilmentää sitä kaipautta ja riippuvaisuutta Jumalaa. Ja olen huomannut sen, että miten rukouksella on useita semmoisia toimintoja ja vaikutuksia, mutta eräs vaikutus on myös se, että rukous vahvistaa ja muuttaa rukoilijaa itse. Silloin semmoinen Jumalan salatulla tavalla vaan muuttaa ja ilmentää ja auttaa. Rukoileva seurakunta on myös uudistuva ja nykyhetkessä elävä ja vaikuttava seurakunta. Eräs seurakuntalainen vuosia sitten kertoi, että tämän voi ihan julkisesti sanoa, niin hän oli joutunut työttömäksi ja sen seurauksena hän tullut monenlaisia vaikeuksia omaan elämään ja hän ei ollut saanut työtä ja sitten ajattelin näin, että niin kuin seurakunnan vanhimpana ja pastorina yksi tehtävä niin kuin välittää niin kuin toivoa. Ja sanoinkin hänelle, että kyllä varmasti sinä saat ja rukoilen tämän asian puolesta, mutta eipä hän vaan saanut. Ja sitten minä mietin, että mitä tässä voitaisiin niin tehdä ja sitten kysyin, onko hänellä tietokone, että no eipä hänellä oikein ollut, niin minä tulepas tehdään toimistossa oikein hyvä työhakemus. Ja niin me teimme työhakemuksen ja lähetettiin 25-26 työhakemusta ja mulla mennessä epäusko tulla ja toivo loppua kesken, mutta 27. tärppäsi. 27. tärppäsiä hän pääsi töihin. Tarvitaan rukousta, mutta rukouksen tehtävä on, se saattaa myös innoittaa meitä myös toimimaan sen rukouksen suuntaisesti, niin kuin me yhdessä teimme. Hengesti palaava seurakunta on myös kristuskeskeinen seurakunta. Lukemassa tekstissä luettiin, kuinka he osallistuivat ehtoolliseen, ehtoollisyhteys. Seurakunta, jossa Jumalan palvelukset ovat kristusjuhlia. Kristus saa kunnian, kiitoksen ja ylistyksen. Jeesus halusi varmistaa, että ydinasiat nostetaan Jumalan palveluksessa ja hän asettaa ehtoolliseen. Ja kun ollaan ehtoollisen äärellä, ollaan varmasti, takuu varmasti ydinasioiden äärellä. Ehtoollinen on tunnustoimi. Siinä me tunnustamme Jeesuksen työn ja julistamme. Me muistelemme hänen kärsimystä kuolemaa meidän puolesta, mutta hänen elämänsä ylösnousemusta, anteeksi antamusta ja armoa. Ehtoollinen väkisin ohjaa meidät oikealle raiteelle. Jos ollaan vain niin kuin väärällä raiteella, niin tulee ehtoollis Jumalan palvelukseen, se vie jälleen kristinuskon ytimeen siihen, mitä Jeesus teki. Ja kolmas asia, mitä tässä ilmenee tässä hengellisessä palussa, on Jumalan voiman ilmeneminen. Hengellisesti palaava kristuskeskeinen seurakunta saa nähdä myös Jumalan voiman ilmentymisen, julistuksen ja rukousten myötä. Rukous sairasten puolesta, öljyllä voiteleminen ja haluamme tässä seurakunnassa toteuttaa Jaakobin kirjeen ja olemmekin toteuttaneet Jaakobin kirjeen ohjetta, jos joku sairastaa, kutsukaa seurakunnan vanhimmat ja huomaatteko, siinä aloitteen tekijä pitäisi oikeastaan niin kuin sairaan olla, että hän niin kuin pyytää. Ja sitten toinen asia, että vanhimmat ja siinä sanotaan niin kuin monikossa. Ei niin, että yksi henkilö, ja meillä ainakin yleensä ainakin vähintään kaksi mennään voitelemaan ja rukoilemaan. Ja Jouko Varis sanoi jotenkin niin hyvin aikoinaan näin, että kun minä kysyin tätä asiaa häneltä, että miksi tässä näin sanotaan, niin että jos yksi ihminen rukoilee, niin hän että aha, nyt jos hän parantuu, niin hän parastuu, kun hän rukoili. Mutta kun nyt siinä on 203, niin ei tiedä, ken kumman rukous oli se tärkeämpi ja voimallisempi. Vai oliko niin, että Herra vaan armahti tässä tilanteessa, kun toimitti hänen sanansa mukaan? Hähä. Pyhän Hengen voimallinen vaikutus seurakuntamme keskellä ja tätä me tahdomme ja toivomme ja rukoilemme, että tämä tänä syksynä ja tulevana toimintakautena saisimme tätä nähdä.
Eikä tarvitse odottaa Jumalan, että aikun tullessa Jumalan palvelusta sitten vasta, kun siivoajatiimi kokoontuu keskenään. Ja siellä vaikka toinen sanoo toista, kuule, että nyt minun lapsella on tämmöinen elämäntilanne, tai onpas tämmöinen ja tämmöinen vaikeus. Heti välittömästi se voi siellä rukoilla sen puolesta. Tai vaskiveljet, kun kokoontuu perjantaisin, joku siellä kertoo, nyt on tämmöinen elämänhaaste. Välittömästi torvet vähän sinne sivuun ja rukoillaan yhdessä sen asian puolesta ja huomataan, kuinka Jumala ilmestyy, Jumala auttaa. Ja sitten viimeinen kohta. Onneksi meillä on ollut hyvä, olette varannut hyvin aikaa, ja minäkin olen varannut hyvin aikaa. Neljäs ja viimeinen kohta on se, että terve ja seurakunta on kiittävä ja ylistävä seurakunta. Tämä kiitollisuus välittyi ateriayhteyteen. He söivät yhdessä iloiten ja iloisin mielin ja riemullisin mielin, tuossa edellä luki, tämä kiitollisuus on voimakas tekijä, tämä ylistäminen. Kiitollisuus Jumalaa kohtaan, se oli alkuseurakunnan asenne. Kun luet apostolien tekoja, sinä uudelleen ja uudelleen törmäät tähän kiitolliseen asenteeseen, ylistävään asenteeseen, jossa Jumala saa kunnian. Kysymys ei ole siitä, että millä tavalla rukoillaan tai mitä lauluja lauletaan, vaan meidän sydämen asenteesta. Ja sitä mä olen välillä joskus miettinyt, ollaanko me helluntaa kansana välillä menetetty tai menettämässä se pelastuksen ilo ja autuuden ilo, että nimi on elämän kirjassa, että saamme olla pelastettu ja siitä kuulkaa löytyy meille kiitollisuutta. Kiitollisuus on ennen kaikkea asenne, jossa näemme Jumalan suuruuden ja huolenpidon. Kiitollisuus on suuri voimavara. Oppisimmeko olemaan kiitollisia pienistä asioista? Nimittäin pienetkin asiat voi olla itse asiassa suuria asioita. Se, että meillä on tänä päivänä rauha Suomessa. Meillä tulee puhdasta vettä, juomakelpoista vettä, kun avataan raana. Että meillä on pääsy ruokakauppaan, siellä on kymmeniä erilaisia leipävalikoimia, saadaan valita mitä leipää halutaan ja on toimeentulo. Jos ei ole niin suuri toimeentulo, on pienempikin toimeentulo. Me voimme olla kiitollisia niin monista asioista ja seurakunnasta ja seurakuntayhteydestä. Anna kiitollisuuden täyttää sydämesi. Olen joskus kertonut, että kerronpa vielä. Jos joku olet kuullut, kun Aleksi oli pieni poika, olikohan se 4-5 ikäinen tai joku tämmöinen. Ja eräänä päivänä tuli se minun syliin istumaan ja katsoi minua silmät, hänellä oli oikein kaunit silmät, se katsoi silmät tapillaan ja sanoi, että isi, sinä olet komea mies. Isi, sinä olet vahva mies. Isi, sinä olet niin rakas. Minä sanoin, voi. Sen jälkeen sanoi, että isi, minä haluaisin Spider-Man-toimintafiguurin. Minä taisin ostaa kerralla 3 niitä figuuria. Hän niin kauniisti ensin puhui minulle ja ajattelin, että jotakin samanlaista mekin, mitä hän taivallisesti ajattelimme sanoa, että isä, sä olet niin suuri ja ihmeellinen. Isä, meidän ja minun elämä, mun perheeni elämä sinun kädessä. Rakas taivaallinen isä, seurakuntana saamme tänään yhdessä kiittää ja ylistää. Ohjaa meitä. Anna meille rohkeutta julistaa sinun sanasi. Anna meille meidän siunaus, meidän diakonia toimintaan, meidän työhön ja niin edelleen. Kiitollinen asenne on tärkeä. Joillakin on semmoinen, jotkut on niin kitkeriä ja katkeriä, että maitokin muuttuu happamaksi, kun vähän aikaa heidän lähellään on. Sitten, mikä oli seurausta kaikessa tästä? Me näemme, tämän viimeisessä jakeessa sanotaan juuri, tämä vanhasta käännöksestä, että päivä päivältä Herra liitti, joo kiitos, heidän joukkoonsa, jotka pelastuivat. Vanha käännössä on näin, että Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Jos olisivat kokoontuneet joka toinen päivä, tässä sanottaisiin, Herra lisäsi joka toinen päivä. Jos olisivat kokoontuneet kerran viikossa,
Herra lisäsi kerran viikossa. Tai jos olet kokoontuneet kerran kuukaudessa, Herra lisäsi kerran kuukaudessa heidän yhteyteensä keitä, niitä, jotka saivat pelastuksen. Huomatteko yhden asian, tai oikeastaan parikin asiaa? Herra itse liitti seurakuntaan jäseniä. Se ei ollut ihmistekoista. Herra lisäsi. Nykyisin pohditaan seurakunnissa, kuinka voisi syntyä herätystä. On monenlaisia kirjoja ja oppikuntia ja Amerikasta pyydetään saarnaajia puhumaan. Mutta sanoisinpa näin, että tämä teksti, jonka luvimme, jos me ollaan hyvin nöyrinä tämän tekstiosuuden äärellä, annetaan tämän tekstin puhua, näiden periaatteiden puhua meille, niin me näemme erittäin tärkeän näkökulman näistä jakeista. Kun seurakunnan elämä on sellaista, että siellä rakastetaan, arvostetaan Jumalan sanaa, että siellä välittyy keskinäinen rakkaus ja välittäminen toinen toisiamme, myös niitä erilaisia ihmisiä kohtaan, erilaisia etnisiä ryhmiä kohtaan. Iloitsin niin kuin Timo toi niin kauniisti tämän hädän Afganistan puolesta ja johdatti meidät rukoukseen siitä, niin se välittyy myös ulkopuolelle. Ei ulkopuolisia kiinnosta, minkälainen oppi meillä on ja mikähän meidän lukujärjestys on, mutta jos he näkevät, että hei, siellä rakastetaan, siellä välitetään. Tuonne minä haluan mennä. Ja sitten ihan tähän lopuksi olen puhunut näitä positiivisia asioita. Mutta sitten kun mennään muutama luku eteenpäin, niin me huomataan, että apostolin teossa, että terveessä seurakunnassa, tasapainossa seurakunnassa saa olla ongelmia. Me ollaan ihmisiä, ihan tavallisia ihmisiä, ja missä tavalliset ihmiset ovat ja kokoontuvat, siellä tapahtuu ongelmia enimmittäin myöhemmin. Se ei ole ollenkaan millään tavalla vaarallista. Päinvastoin, tämä on minusta niin tosi lohduttavaa, että ongelmia saa olla, ongelmia saa tulla, mutta huomaatteko, kuinka ongelmia ratkaistaan? Otan kaksi esimerkkiä. Kun tulet apostolien tekojen 6. lukuun, huomaat, kuinka hellenisten leskiä kohdeltiin eriarvoisesti. Hellenisten lesket olivat niitä, jotka puhuvat äidinkielellään hebreaa juutalaisleskin, ja tämä yhdenvertaisuus ei toteutunut. He tekevät siitä reklamaatio seurakunnan vanhimmille, jotka käsittelee, ja sen seurauksena käynnistyy uusi työmuoto, diakonia. Diakonia käynnistyy käytännön ongelmasta alkuseurakunnan keskellä, jossa määrättyä ryhmää syrjittiin leivän jakamisessa ja ruokajakelussa. Siinä syntyy uusi toiminta ja edelleen tämä toimintamuoto on osa seurakunnan toimintaa. Taikka kun Paavali ja Barnabas riitaantuu Markuksen tähden. Paavali sanoo, että en ota Markusta, ei se kestä mukana. Ja sitten Barnabas puolesta, että ehdottomasti Markuksen pitäisi oli. Barnabas oli tämmöinen diakonihenkinen ja hän ajatteli asioita, että hän olisi vain niin kuin ottaa ja hoitaa häntä mukaan. Mutta Paavali sitä mieltä, että ei Markus kestä niissä tilanteissa ja hän sitten lähtee pois. Kun asiat sitten myöhemmin selvitetään, niin mitä tapahtuu? Markuksesta tulee Paavalin rakas ja läheinen työtoveri. Ongelmia ei tarvita pelätä. Ongelmat vaan selvitetään, mutta millä tavalla ne selvitetään? Ne selvitetään asiallisesti ja rakkaudellisesti ja puhutaan asiat ja katsotaan mitä tässä opitaan. Pöytä putsataan, taas lähdetään. Ei se ole sen kummosempaa. Missä on tämänkaltainen seurakunta, jonka äärellä olemme olleet? Haluaisitko sinä liittyä ja olla tämänkaltaisen seurakunnan jäsen? Voisiko se olla Lahden helluntaiseurakunta, jossa me jo olemme? Ajattelen näin, että tämä tuleva toimintakausi, joka alkaa, että voisimme olla kaikki Jumalan perhettä rakentamassa. Meillä kaikilla on oma tärkeä palamme ja tehtävämme. Jokainen on tärkeä. Yhdessä rakennamme unelmaseurakuntaa, sitä tervettä seurakuntaa, tasapainossa seurakuntaa ja huomaamme, että saamme parantua toinen toistemme seurasta ja rohkaistua ja toinen toistemme seurasta ja huomaamme,
kuinka ihana ihminen se vaikeakin seurakuntalainen on. Emme ole sen aina vaan katsoa hänen tilannettaan näin. Mutta kaikessa tässä on tärkeä tämä Jumalan armon vaikutus. Kysymys ei ole suorituksesta eikä yrityksestä, vaan Jumalan armon vaikutuksesta. Jumalan armo vaikuttaa meidän sydämessä. Jumalan sana vaikuttaa Pyhän Hengen kautta niin, että me alamme pikkuhiljaa itse muuttumaan ja saamme yhdessä elää todeksi unelmaseurakunta. Ja minun täytyy sanoa, että minusta Lahden helluntaseurakunta on kyllä niin kuin melkein niin kuin unelmaseurakunta. Pidetään tämä tällaisena ja voidaan toki hiukan vielä kehittää. Nyt me rukoilemme. Herra, me kiitämme siitä, että olemme saaneet olla yhdessä tämän sanan äärellä. Herra, anna tämän, oikein rukoilla, että tämä sana saisi olla semmoinen myönteinen ja positiivinen ja rohkaiseva meille jokaiselle. Ei niin, että meitä vaalittaisi, vaan niin, että meitä muistutetaan, että alkuseurakunnassa toimittiin näin. Ja voisimme päivittää omia asenteita ja arvojamme ja toimintatapojamme tähän suuntaan. Herra, me kiitetään koko seurakunnasta, jokaisesta, vauvasta vaariin. Niistä, jotka on eturintamissa ja niistä, jotka ovat siellä taustalla. Jokainen on tärkeä. Me siunataan kaikkia toimintamuotoja. Jokainen toimintamuoto on tärkeä. Ja myös ne henkilöt, jotka on missään toimintamuodossa mukana. Jokainen on tärkeä. Jokaisella on merkittävä panos. Kiitos Herra siitä, että saamme näin siunata seurakuntaa. Ja kiittää siitä, että saamme tänä päivänä kuulua tähän seurakuntaan. Ja sinun armostasi olla mukana tätä rakentamassa yhdessä. Jeesuksen nimessä. Aamen.